niin, Pöffölä mä tosiaan taas kaikille on kuukauden niin tämmöisen Suomi-leffasuosittelun paikka, että tänä vuonna on tarkoitus tosiaan niin kerran kuukaudessa suositella tämmöistä niin ei niin puhuttua Suomi-leffaa ja näistä kaikista leffoista, niin tämä Olli Soini on ensimmäinen Rölli-elokuva, Rölli-hirmuisia kertomuksia, mikä on ehdottomasti minun mielestä paras Rölli-elokuva, niin tämä on varmasti tämän niin kuin tämän vuoden leffoista kautta listan leffoista niin kuin tämä suosituin elokuva. Ja tämä jakso niin ei ole semmoinen niin kuin ennäs läpikulku tuosta tarinasta niin kuin, että ihmisille, jotka ei ole nähnyt tätä elokuvaa. Että nyt on vähän semmoinen erilaisempi jakso siinä mielessä, koska tämä jakso on tarkoitettu enemmän niille ihmisille, jotka on nähnyt jo tämän elokuvan. Että jos et ole nähnyt tätä elokuvaa, niin mene ihmeessä katsomaan. Että tämä ideahan on yksinkertaisesti, että pahuuden voimat tulevat röllimetsään roskanheittäjien muodossa ja ovat röllimetsän kansan lisäksi myös uhka ihmisille. Minkä takia mä suosittelen tämän nyt vaan suoraan tylysti katsomaan, niin on ihan vaan siinä, että tämä on mun mielestä yksi, niin kuin, ei pelkästään suomalaisittain, vaan ylipäätänsä yksi parhaita koko perheen elokuvia. Ja mulla on, niin kuin on silloin aikoina, kun mä näin tämän ensimmäisen kerran 90-luvun alussa, mä taisin nähdä tämän silloin, kun en ollut vielä mennyt edes ala-asteelle. Ja sitten niin kuin ala-asteella pitkin 90-lukua näki erilaisia todella hyvin tehtyjä Suomi-elokuvia, niin mulla tuli sitten niin kuin sellainen, niin kuin, miten nyt sanoisin, että illuusio, että tätä se Suomi-elokuvan taso on. Että kun näki tämän niin kuin Rölli-elokuvan, että missä on tämä suuri roska ja muita niin kuin tämmöisiä hyviä niin kuin tehostetöitä, lavastusta, puvustusta. Tämä niin kuin maailman luonti on tässä niin kuin ihan tosi hyvää. Niin tuli jotenkin semmoinen niin kuin mielikuva, että okei, tätä tasoa niin kuin voi olla koko perheen elokuva, että se sopii lapsille ja aikuisille. Niin silloin tuli justiinsa, me ei tietenkään lapsena osannut niin kuin sanoiksi pukea niin kuin eri asioita, mutta se justiinsa, että okei, että katsoja ei pidä, tai niin elokuva ei pidä katsoja tyhmänä, niin tuli semmoinen fiilis, että vähän niin kuin ensimmäinen päättymätön tarina elokuva. Ja se on myös semmoinen, mistä mä niin kuin tykkään niin kuin edelleen niin kuin tosi paljon. Ja sitten just nämä erilaiset hahmot, mitä tässä on. Että on tämmöinen pääpahis justiinsa, ihan niin kuin selkeä alleviivattu pääpahis. Se ei ole nyt tämä pääpointti tässä näin, mutta esimerkiksi tämä suuri rölli, mikä tässä on Jussi Lamme esittävä hahmo. Minkä takia tämä suuri rölli on mun mielestä se paras hahmo? Koska tämä on samaan aikaan tämmöinen uhka kautta mahdollisuushahmo. Että te, jotka olette nähnyt tämän elokuvan, niin tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Vaikka kyseessä on vaan koko perheen elokuva, niin mä tykkään oikeasti siitä nämä hahmon kehitykset justiinsa, että monesti niin kuin näissä vaan aikuisille suunnatussa elokuvissakaan hahmon kehitykset ei ole oikeasti niin hyviä, koska justiinsa se, että miten tässä justiinsa maahiskeju rölli, suurrölli, pahikset ja muutkin justiinsa, varsinkin rölli justiinsa, miten ne hahmona kehittyy justiinsa, että miten tietenkin tämä niin kuin maahiskeju auttaa hahmon kehityksessä, mutta myöskin tämmöinen niin kuin ratkaisuja hetki, että miten tämä niin kuin pahis justiinsa, että on niin kuin ylipäätään nämä pahat asiatkin auttaa sitä kehittymään, on justiinsa erilaisia niin kuin voimakkaita konflikteja justiinsa, että kun tästä muistaakseni niin pari kaverin kanssakin on puhuttu just se, kun on tämmöisiä niin kuin suomalaisille, niin, suomalaisia niin kuin aikuisille suunnattuja elokuvia, jossa ei ole pakosti niin kuin yhtä hyviä konflikteja justiinsa, mitkä auttaa hahmokehitys, kuten tässä, että on tämmöinen justiinsa hyvä haltija, joka on tullut tonne röllimetsään, mikä on Risto Kaskilahti, yksi näistä roskanheittäjistä, mikä justiinsa, kun rölli toivoo tältä hyvältä haltijalta voimaa ja rohkeutta, niin se antaa hänelle viinaa, ja tässä tulee tämä kuuluisa ryyppäyskohtaus, mutta justiinsa rölli sitten kännissä menee sitten häätämään maahiskeiju justiinsa ainoa justiinsa olennon, mistä hän välittää. Niin tästä alkaa sitten hyvä niin kuin hahmon kehitys ja tollaista. Ja sitten hyvin paljon tunnerikkaita kohtia justiinsa. Tulee konflikteja, tulee kehittymistä, tarina menee hyvin eteenpäin eri raiteille ja tollaista noin. Niin aivan helvetin hyvää justiinsa, että hahmot maailma ja joo, mä toistan nyt itteeni, mutta ihan sama. Ai hette, että mä niin kuin rakastan tätä elokuvaa niin monella eri tasolla. Ja mun mielestä tämän tyyppisiä hahmoja pitäisi olla niin kuin enemmän elokuvissa, koska on se jännite justiinsa, että tää voi olla justiinsa tarinan sankareille justiinsa hyvä niin kuin semmonen apukeino, mutta myös samalla uhka. Että on tämmönen arvaamaton hahmo, niin se luo niin kuin hyvin jännitystä. Ja tämän tapaiseen maailmaan, missä on justiinsa hyvin paljon justiinsa yllättävän paljon niin koko perheen elokuvaksi niin kuin synkkyyttä, mutta on sitten paljon hauskoja hetkiä, kun kyseessä on koko perheen elokuva, niin totta kai tämä komedia pitää olla. Ja komediasta puheen ollen, tämä on varmaan se ensimmäinen elokuva, missä mulla jäi mieleen Pieru. Tai savuna ilmoille päästään.
Joo, minä rakastan pieruhuumoria. Ja kun puhutaan niin kuin varhaisista tämmöisistä niin kuin pieruhuumorikohtauksista, niin mulla tulee mieleen tämä Rölli ja Nuija ja Tosi Nuija. Niin kiitoksia, että joo. Mitä sä änkytät? En sano, että tämä on niin kuin Rölli ansiota, että rakkaus minun pieruhuumoria, mutta joo, muuttupa sävyydellä keskustelua heti näin. Mutta tosiaan, niin oikeasti tämä maailman luonti, justi tätä suuri roska, nämä roskaheittäjät, tämä, no itse tämä suuri roska, mitä niin kuin nämä roskanheittäjät kautta nämä niin kuin pahan voimat niin kuin palvovat, minkä kaikkia ne koittaa niin kuin muokata tämä ympäristö niin kuin heille sopivammaksi, että tämä suuri pappi, tämä ylipappihan niin kuin lopussa kertookin justiinsa, että mikä tämä teidän suunnitelma kautta pointti on, että se on hyvin justiinsa niin kuin tämmöinen, no, mikä sopiikin pahalle hyvin, tämmöinen narsistinen suunnitelma justiinsa, että se on heille ympäristön muokkaamista. Se ei tule myöskään hirveänä yllätyksenä, että tämä elokuva on ollut inspiraatio meikäläisen ensimmäiselle täyspitkälle elokuvaohjaustyölle, Backwood Madnessille, tämä Veikko-elokuva, mikä on ollut pitkään tuotannossa, mutta siitä sitten joku kerta niin kuin myöhemmin, näin nopeasti sanottuna, niin tämä ensimmäinen Rölli-elokuva on oikeasti niin kuin iso inspiraatio, että on lähdetty tekemään tuota kyseistä elokuvaa, mikä on venynyt ihan liikaa, mutta no tosiaan, niin siitä elokuvasta ja tämän elokuvan välistä suhteesta sitten niin kuin joku kerta niin kuin enemmän myöhemmin. Joo, mä tiedän, että mä tykkään niin kuin monesti sanoa, että me jokainen ollaan niin kuin oman niin kuin aikamme ja ympäristömme tuotteita, mutta muun muassa tuo ympäristön mielessä toi Rölli-leffahan kolahti ihan kunnolla, että kun lapsena katsoo tuommoista niin kuin Rölli-metsäelokuvaa, ja tämä metsäelementtihan on niin kuin no, Kari Solbergin kuvaus ja noin poispäin, niin korostunut ihan tosi hyvin, että tämä metsän niin kuin kauneus ja synkkyys korostuu tässä elokuvassa paremmin tietenkin kuin tässä Pikkukakkosen sarjassa. Ja sitten kun itse on maatilalta kotoisin just se, minkä ympärillä on paljon peltoa ja myöskin paljon tiheätä metsää. No nykyään se metsä on vähän enemmän hakattu pois, mutta silloin lapsena, siis se meidän niin sanottu takapihan metsä, niin se oli vähän niin kuin se oma Rölli-metsä, missä sitten niinku tykkäs sitten niinku leikkiä jatkuvasti ja tollasta noin. Ja sitten se niinku tietenkin joku alitajuntainen juttu siinä, että kun yksi lempi elokuvista ja sitten yksi lempi leikkipaikoista metsää ja noin poispäin, niin se on vaikuttanut mun töihin tosi paljon, että erilaiset niinku tekstit, mitä mä oon kirjoittanut ja mun oma tuleva peikkoleffa, niin moni niinku sijoittuu paljon niinku metsän kautta luonnon keskelle näin. Että luonnollisesti, jos kaupungissa kasvaa, niin alkaa sitten kehittelemään just tämmöistä niinku urbaani ympäristötekstiä ja muuta tuommoista, ja sitten niin siinä kaupunkiympäristössä leikkii lapsena ja tuollaista, itse on landelta ja sitten metsässä leikkii ja tuollaista noin, niin tässä on niin monella eri tasolla tämä ensimmäinen Rölli-elokuva, niin on lähellä sydäntä. Later. Ja myöhemmästä puheen ollen, niin tämä Olli Soinio, joka on mun mielestä yksi tämän maan parhaimpia ohjaajia ja rauha hänen sielulle, niin hänen tunnetuimmat työnsä ovat tämä ensimmäinen Rölli-elokuva ja Kuutamosonaatti 1 ja 2. Mä alun perin meinasin justiinsa tehdä, että nämä kaikki kolme, niin kuin sanotusti Olli Soini on tämmöinen niin kuin lainausmerkeissä trilogia, hänen tunnetuimmat elokuvat yhteen, mutta sitten ajattelin, että mä haluan kyllä enemmän niin kuin puhua kautta mainostaa Olli Soiniota, niin mä teen kyllä ihan erillisen jakson per elokuvaa, ja sitten voisi erikseen ehkä tehdä tämmöisen jakson, missä puhutaan näistä Olli Soinion näistä ei niin puhutuista elokuvista, että se on heppu justi se tämmönen niinku elokuvan tekijä, josta mä voisin puhua niinku ikuisuuden. Tänä iltana Jeesus itkee puolestasi. Tämä on mun mielestä edelleen niitä elokuvia justiinsa, että hitto, että tää on oikeesti ihan kansainvälisellä tasolla oikeesti hyvin tehty justiinsa, että Kari Solberg oli tässä kuvaajana, miten tää on kuvattu, valaistu, tää lavastustyö ja näytteleminen, niinku, että mielenkiintoista. Sitten nää laulukin, mulla on softspotti tosiaan musikaaleihin, niin tää on niitä justiinsa suomalaisia musikaaleja, tarkoittaa parhaimmalla mahdollisella tavalla, että jokainen laulu on hyvä ja jää päähän soimaan. Ja se oli hyvin varhassa vaiheessa, kun katsoi tämän pari otteeseen, niin oli vähän niin kuin, että hitto, nämä mun sanat niin jää hyvin mieleen. Ja aina joka kerta, kun mä katson tämän elokuvan ja alkaa laulut, niin mä ai hitsi, kun on kiva muuten muistaa tämä ulkoa ja hyräillä myöskin. Ei satu olentoja olemassakaan. Sitten kun tuli tämä Rölli ja metsähenki-elokuva, niin mä nyt en hirveästi näistä muista Rölli-elokuvista kautta sarjassa tässä näin puhu, mutta se, että kun tämä ensimmäinen elokuva oli mulle niin iso juttu, ja on edelleenkin, niin silloin kun tuli tämä Rölli ja metsähenki, niin mä menin hirveellä innolla katsoa tämä sen leffateattereihin. Mä taisin olla silloin yläasteella, jos muista oikein, niin
Kyllä mä niinku tykkäsin sitä elokuvasta, mutta se, että kun se oli enemmän niinku turvallisempi tuote, enemmän lapsille kuin aikuisille, että vaikka oli niinku semmoinen niin sanotusti pentu yläasteella, niin mä toivon justiinsa, että se olisi ollut enemmän tämän ensimmäisen elokuvan tapainen. Että tosiaan ei osannut silloin niinku sanoiksi pukea eri asioita. Se oli se pettymys oli lähinnä siinä, että kun se tuntui sitä hyvin, kortit on turvallisesti pelattu, hyvin niinku turvallinen tuote enemmän niinku lapsille kuin kaiken ikäisille. Kun se oli just, se on niinku tämän elokuvan niinku se isoimpia justiinsa niinku voimavaroja. Ja ensimmäisessä päättymättömässä tarinassa, että mulla jostain syystä vaan tulee just se päättymätön tarina ja sitten just tämä ensimmäinen rölli-elokuva, niin kun toisesta puhuu, niin tulee aina tämä toinen mieleen. Ja se on varmaan justiinsa sen takia, että kun, että on paljon justiinsa tämmöistä niinku hauskuutta ja lämpöä, hyvin tunnerikkaas elokuva molemmat ja noin poispäin, mutta just se, että uskalletaan olla yllättävän synkkiä, ja eikä pidetä katsoja tyhmänä. Ja tässä tapauksessa justiinsa niin kuin lapsikatsoja ei pidetä tyhmänä. Niin siinä tulee myöskin vähän tämmöisiä niin kuin Don Bluth-vipoja. Don Bluthhan on tämä maa-aikojen alussa ohjaaja, joka teki muun muassa Kaiken karvainen Charlie. Niin muun muassa, tähän taisi jossakin haastattelussa sanoa, että kyllä lapsikatsoja niin kuin kestää mitä vaan, kunhan on onnellinen loppu. Ja aika lailla kyllä pystyn hyvin allekirjoittamaan tuo. Leffat ja animaatiot, mitä tykkäs katsoa lapsena, niin tykkäs justiinsa, että on erilaista niinku jännitettä ja tollasta. Ja tykkää sitten niinku tsempata ja hurrata jotain, että sillä on oikeasti erilaisia vastoinkäymisiä, konflikteja ja tollasta. Kunhan se voittaa. Niin siinä mielessä niinku haluaisin, että olisi tämmöisiä elokuvia enemmän niinku nykyään tehtäisi. Tosiaan mitä puhuin tuossa, no, että minkä takia niinku tuli tämmönen pettymys tähän toiseen rölli-elokuvaan, Rölli ja metsähenki, niin tuntui, että pelataan kortit turvallisesti. Ja sitten kun oli tämmöstä niinku tosi rohkeata tämmöstä niinku maailmanluontia, että siihen liittyen just tämä niinku puvustus, lavastus, tehosteet ja muuta, niin tuohon aikoihin kun näki tämän ensimmäisen rölli-elokuvan, niin sitten silloin niinku peruskouluikäisenä ala-asteella sitten tuli nähtyä muun muassa Kummeli Stories, nää Kummeli Kultakuume ja sitten just ja niissäkin on oikeasti niinku eri tavoin just nämä hahmot on tosi hyvin tehty ja maailmanluonti on yllättävän hyvää, niinku tää nykyäänkin katsottuna. Häjyt elokuvaa tuli ja muuta tommosta, niin paljon tämmösiä niinku ysärihelmiä, mitkä parissa tuli niinku kasvettua ja sitten katso näitä erilaisia niinku justiinsa spede-klassikoita ja muuta tommosta. Hyvin paljon justiinsa siinä 90-luvulla tuli katsottua sellaisia elokuvia, semmoisia Suomi-elokuvia, mitä edelleenkin pidetään niin kuin parhaimpina kotimaisina elokuvina. Niin sitten kun meni sitten justiinsa ammattikouluun ja tuli tämmösiä näin kiltisti sanottuna hyvin turvallisesti pelattuja elokuvia, niin se oli vähän niin kuin, että mitä tässä niin kuin on oikein tapahtumassa. Ja sitten kun huomasi, että itse kun tämmösiä tietynlaisia niin kuin tosi fantasia- tai genre-elokuva painotteisia koko perheen elokuvia tuli. Röllin lisäksi tuli muun muassa Lumikuningatar ja vaikka mitä. Niin yhtäkkiä tämmöstä niin katosi näin. Niin mä en tiedä, että alkoi oikeasti huolestuttaa. Ja sitten kun tän ensimmäisen Rölli-leffan jälkeen, niin tuntuu, että ei ole mitään niin vastaavalaista oikein tehtykään. Niin on oikeasti vähän niin ikävää, niin kuin, että tämmöstä niin kuin ei oo ja please tämmöstä niin kuin lisää ja jos niin kuin on tullut tämän jälkeen jotain vastaavalaista, niin se ei nyt tule tietenkään tällä hetkellä mieleen ja laittakaa tietenkin tuohon kommenttikenttään kommenttia, että jos tulee jotakin niin kuin vastaavalaista mieleen, mutta röllimaailma, mä tykkään siitä tosi paljon, että on kattonut nämä kaikki niin kuin lapsena nämä rölli, nämä pikkukakkonen jaksot ja kaikki nämä niin kuin rölli niin kuin elokuvat kautta animaatio ja tollaista, niin kuin, että minkä takia minä en koskaan saa rahaa soskusta, vaikka kaikki toiset saa. Minä haluan ostaa kaljaa. Niin kuin tässä röllimaailmassa niin kuin viihtyy, mutta just se, että toivoisin, että menisi tähän niin kuin Olli Soinion suuntaan. Ja ylipäätänsä tulisi niin kuin tämmöistä niin kuin koko perheen seikkailla. Mä oon pari kertaa niin kuin toivonut, että suomalaisen elokuvaakin sopisi niin paljon tämmöinen koko perheen elokuva, mikä olisi tämmöinen niin kuin eteen tapainen justiinsa. Että sen sijaan, että löydetään joku metsän asukki, niin löydetäänkin justiinsa joku tämmöinen niin kuin avaruusleto. Tämmöisiä ET-ripoff-leffojahan on tullut paljon, mutta jotenkin alkoi ihmettelemään, että miksei Suomessa tullut oikein tuommoista. Ja jotenkin, mä tiedän, 90-luvun aikahan tuo olisi ollut tosi hyvä. Kun ensimmäinen ET-elokuva, niin sekin on ihan yllättävän synkkä elokuva.
Et silloin lapsenahan tykkäsi sitä tosi paljon ja ei sitä ajatellut, että se olisi niinku liian synkkä, mutta nyt kun aikuisia siellä katsoo eteen, niin herra jestas, että tämä on yllättävän jännittävä niinku ajoittain. Ja tämä eteen design, niin joo, jos lähettäisiin koko perheen elokuvan tekemään E.T. nykyään, niin tuo design ei menisi kyllä nykyään läpi, kun se on just se, kun katsoo tietyissä kuvissakin, niin kuin, että ja se on tommonen ryppyinen ja limainen ja kaikkea, niin kuin, että okei, niin tässäkin on just se toi, että tämä suuri roska, ja sillä suurella roskalla on tämmöisiä jälkeläisiä, niin ne on ryppyisiä ja limaisia ja tollaista, mä oon, mitä hemmettiä, niin se on niin kuin, että sitten nämä roskanheittäjätkin, jotka palvoo tätä suurta roskaa, ne ei lapsena niin kuin ajatellut yhtään niin kuin enempää kuin niillä on tämmönen, niin justiinsa, että kun kastetaan uusia roskaheittäjät, niillä on tämmönen niin kuin rituaalilaulu. Me uskomme suuren roskan. Kaikki valtiaseen maailman tuhojaan, joka sikisi piittaamattomuudesta syntyi ahdosta. Oi suuri roska, tahdotko ottaa nämä kaksi tomppelia palvelijoiksesi ja kastaa heidät roskanheittäjiksi ja saastien levittäjiksi? Jestas, että miten tässä on, niin kuin, on tämmönen raamatullinen meininki, tämmönen ihan niin kuin satanistinen viba. Loistavaa! Se myös, mistä tykkään, niin on se, että tähän maailman luontiin justiinsa, niin on myöskin pari kohtausta. Muun muassa tämä, kun suuri roska kastaa nämä niin sanottua kaksi tomppelia, eli Risto Kaskilahti ja hänen apuri, jonka nimeä valitettavasti en muista, niin näkyy justiinsa tämä kastamisprosessi, niin näkyy tätä maailmanluontia, mutta myöskin niinku tätä maailman sisäistä logiikkaa, säännöt, millä tämä maailma toimii. Ja tuokin luulisi, että on itsestäänselvyysasia, mutta yllättää monessa elokuvassa niin on myöskin tätä, niinku, että mitkä nämä niinku säännöt on tässä maailmassa, vai onko tässä niinku kaikki mahdollista. Tämä on niinku tosi hyvä kohtaus, mutta mä tykkään myöskin, että elokuvan loppupuolella tulee myöskin tähän liittyen yksi semmoinen asia, vähän niinku, että mikä on vähän niinku keskisormi pystyssä niinku tälle niinku maailman säännöille, mutta en viitti spoilata, mutta just se, että maailmanluonti on hyvää, on niinku sääntöjä, mutta myöskin pidetään hauskaa näillä asioilla. Ja sitten on myöskin nämä istutukset ja lunastukset on tosiaan tässä pitkin leffaa myöskin aivan mahtavia, missä tykkään. Joka kerta löytyy jotakin aivan uutta ja hienoa. Niinku, että en osaa niinku tarpeeksi niinku kehua tätä elokuvaa. Jostain syystä, kun on puhuttu niinku kavereiden kesken, että mistä eri asioista niinku näki, niinku sai traumoja, että kaikki hullunkuriset asiat, mitä ne oli niinku erilaista niinku kasari, ysäri niinku TV kautta elokuva tarjonnassa, niin mä en ole kuullut tästä ensimmäistä röllielokuvasta, että kukaan siitä sanoo mitään traumoja, että roskanheittäjistä tai suuri roskasen jälkeläiset suurrölli, vaan jostain syystä niinku tämä Pelle Hermanni on ollut niinku pelottavampi hahmo ja Muumien mörkö. Ymmärrän kyllä, mutta itse ne ei pelottanut kyllä. Mä pelkäsin lapsena pimeää ja sitten mä pelkäsin karhuja. Ja lapsena tietenkin tuli kuunneltua näitä rölli, näitä C-kasetteja, missä näitä röllitarinoita kautta lauluja. Mutta vaikka tässäkin on nämä synkät hetkensä, niin mua on pakko sanoa tässä niinku pikkukakkosen tässä niinku röllisarjassa, niin siinä oli semmosia yksi hetkiä, mitä mä niinku lapsena pelkäsin. Siinä oli joku tämmönen, ei omitusten otusten jakso, vaan joku semmonen pelonaiheet jakso. Mä en muista, mutta mikä se niinku sen jakson nimi oli, mutta se oli vähän niinku, että mikä siellä pimeydessä, mikä siellä humisee. Mä oon koettanut etsiä sitä jaksoa, mutta siinä justiinsa, että laulussa on joku tämmönen kohta justiinsa, että, niinku, että onkohan se karhu, joka siellä. Niin mä muistan sen, että kun mä näin, kun mä pelkäsin lapsena tosiaan pimeetä ja karhuja, kun mä näin röllissä yksi mun lempiasioita. Mä en osannut odottaa, että sillä on karhu, vaikka mä tiesin, että se oli täytetty karhu, mikä näkyy tässä ohjelmassa. Tai sitten mä muistan ihan omiani. Niinku, että mulla on vaan semmonen niin voimakas muistikuva siitä, että mä olisin nähnyt niinku rölliohjelmassa karhu, niin mä olisin hypännyt niinku sohvan toiselle puolelle, ja mun mummo oli silloin lapsenvahtinen, niin hänkin on niinku puhunut tosta noin. Mut se on mulla alkanut vaan niinku se oma muistikuvat, niinku, että muistakohan mä omiani, koska mä en mennä löytää sitä niinku mistään. Mä niinku, jotenkin niinku, muistan sen, että mä säikähin kautta pelkäsin, niinku, että röllissä on karhu. Mä en hetkeä sitten uskaltanut lapsena katsoa rölliä. Niinku, voi ei, näkyyköhän siellä lisää niinku, karhuja. Ei, niin. Mutta sitten se, että kun mä en ole sitten sen yhden kerran jälkeen niinku, nähnyt sitä, niin on jotenkin semmoinen koko ajan tullut tai nyt pakko mieleen, että mun on pakko löytää se. Ja jos joku muistaa tämän röllikohdan, sitä pikkukakkosjaksosta, että missä on se karhu, niin laittakaa please kommenttikenttään. Mä haluan kohdata sen uudestaan. Mut joo, leffassa on niinku synkät hetkensä, mutta henkilökohtaisesti myöskin siinä sarjassa oli myöskin
tai niin kuin sarjassa oli se niin kuin pelottavin hetki, että lapsena mulle niin kuin se leffa oli niin kuin sellainen, niin kuin tämä suuri roska ja muuta, että ei tunnu missään, koska tässä ei ole karhuja. Että kun yleensä kun puhutaan niin kuin suomalaisessa elokuvassa justiinsa, että uskottavasta niin kuin maailman luomisesta ja sen toteuttamista, niin mulla tulee tämä elokuva justiinsa vähän väliä mieleen. Ja tämäkin on justiinsa jo vanha elokuva. Tämä on yli 30 vuotta vanha elokuva. Ja tämä edelleen niin kuin pitää pintaansa. Tämä oli hyvä silloin ja tämä on niin kuin hyvä nyttenkin. Ja sitten siinä, että justiinsa, että monihan tykkää sitten vähätellä, että tämä on koko perhe elokuva. Niin sanotaan tämmössä niin kuin fantasia kautta genre elokuva maailman luonnissa, niin suomalaisessa elokuvassa, niin kyllä tämä helposti on semmoinen top 5 kamaa justiinsa. Että juu, että ei ehkä jollekin niinku pintapuolisesti niinku ennäs monimutkaisi elokuva, mutta mitä kaikkea just, että tämä pitää niinku sisällään justiinsa. Nämä hahmot, niiden kaaret ja muuta tommosta. Ja sitten just se, että kun ajatellaan rölliä, niin ajatellaan, että kaikkea tommosta niinku hupsuttelua ja muuta tämmöstä. Mutta tässäkin just tämä niinku ystävyys, tämä niinku rölli ja maahiskeijun välillä, niin se on oikeasti tosi hyvä. Ja se justiinsa, että silloin välitti ja edelleenkin välittää näistä hahmosta tosi paljon, että kun myöhemmin elokuvassa roskanheittäjät saa kiinni tämän maahiskeiju, ja sitä ennen rölli on sitten riidellyt tämän maahiskeijun kanssa. Ja tietenkin tämä kuuluisin kohtaus tässä elokuvassa, se riitely tapahtui siinä, kun rölli vetää kännin, että onpas tämä hirmuisen makuista. Mut kaipa tällaisen, että aika-aineiden kuuluu olla väkevi. Täytyy ottaa vähän lisää, niin sitten tuntuu vielä mukavammalta. Voima on enemmän kuin suurella rallilla. Olen rallimetsän vahvin ralli! Yllättävän moni tuttu niin tietää tämän niin kuin rölli dokaa tämän klipin, että se on netissä hyvin tuttu. Mutta yllättävän moni sitten ei ole tiennyt, mistä se on, että onko se jostakin rölli pikkukakkonen jaksosta. No ei nyt pikkukakkosen, herra jestas, mitä Jack Danielsia alettu heittämään. Että se on tästä elokuvasta. Ja sekin on myöskin yksi syy, minkä takia mä halusin tehdä tämmöisen niin kuin sössöttelyjakson justiinsa. Että kun yllättävän moni ihminen, niin kun on puhunut justiinsa rölli-elokuvista, niin ajattelin, että rölli ja metsähenki, se on se ensimmäinen elokuva. Ei sitä ennen tuli roskahette. Mikä? Niin, että vaikka tämä on niin kuin tunnetumpia elokuvia tällä listalla, niin yllättävän moni tuttu ei ole kuullut tästä näin. Et mä en tiedä minkä takia. Tämä on niin kuin samaan aikaan niin kuin sellainen kuuluisa suomalainen elokuva. Mutta sitten yllättävän monen kohdalla on mennyt vaan ohi tämä elokuva. Silloin kun nämä roskanheittäjät saa tämän maahiskeijun kiinni, niin miten paniikissa tämä rölli lähtee etsimään. Ja sitten se on niin kuin pitkin metsää huutelee sen perään. Ja lopulta se on yksin kalliolla sateessa itkemässä, niin mä muistan lapsena ja edelleenkin, niin kuin, että kylläpäs multa oikeasti tekee pahaa. Niin kuin, että huh, että justiinsa on jännitettä ja on tämmöistä just surullisia tilanteita ja hauskoja tilanteita, että niin kuin, että ei ollut pelkästään silloin, vaan nykyäänkin niin kuin aidosti herättää voimakkaita tunteita. Mahtavaa! Ja tietenkin tämä elokuvakin on myös se niin kuin oman aikansa tuote, että ymmärtää, että no, missä niin kuin arvostus nousee niin kuin tämmöisiä tietynlaisia elokuvia niin kuin kohtaan, niin kuin, että okei, tuo meni silloin läpi te, ja se on edelleen niin kuin ok katsoa, mutta ei menisi ehkä nykyään läpi. Että tämä oli kumminkin sitä aikaa, että uskallettiin niin kuin koko perhe elokuviin laittaa myöskin näitä tuhmia vitsejä, että ei pelkästään toi Jack Daniels juttu, vaan niin kuin muitakin tämmöisiä justiinsa, että lapset ei niin kuin pakosti hoksaa, mutta aikuiset sitten niin kuin saavat vähän niin hyvät naurut, ja prätkähiiret on tietenkin täynnä tommosia vitsejä niin kuin jatkuvasti, niin on niin kuin tämmöistäkin niin kuin aikaa niin kuin ikävä, että seikkaus aletti. Jostain syystä tästä on niinku tullut semmoinen niinku jouluperinne. Ja tämä on tullut yllättävän monesti jouluna televisiosta. Että huomannut justiinsa, että jouluna, että hei, rölli alkaa kohta. Niin siellä on sitten isä ja äiti justiinsa, että joo, hei, pistä rölli pyörimään. Vaihan sille kanavalle. Joo, tästä tulee kiva. Mutta se on varmasti vanhemmille niinku hyvä tunne siinä justiinsa, että on joutunut lasten kanssa katsomaan sen jonkun tietyn ohjelman tai elokuvan monta kertaa. Mutta vuosia myöhemminkin sitten, joo, hei, laita, se on kiva, se on kiva. Mutta sitten tässä vuosien varrella sitten, kun on tehty tämmöisiä niinku erilaisia pienen rahan niinku lyhyt elokuvia ja vastaavaa,
Niin se on ollut ihan mukava huomata justiin, että vaikka kaikki kaverit kautta sukulaiset ei ole nähnyt tätä ensimmäistä Rölli-elokuvaa, niin yllättävän moni kollega on nähnyt ja saanut myöskin inspiraatiota. Että sitten kun puhutaan justiin, että hei, miten se tietty kohtaus kannattaa mennä, jos puhutaan jostakin, että nyt joku sellainen hupsu vitsi voisi olla. Niin joskus tulee ihan niin kuin, että hei, vähän jos Röllin tavoin. Se tietty justiinsa ratkaisu niin kuin tämän näyttelemisen, hahmojen, toiminnan, puvustuksen kautta niin kuin tehosteiden osalta tehtiin myöskin näin. Justiinsa tämä, miltä näyttää, luukki, atmosfääri, savukoneen käyttö ja tuommoista. Että vaikka ei ollut pakosti niin kuin sillä hetkellä ääneen sanonut, niin alitajuntaisestikin on tullut tiettyjä juttuja tai niin kuin valintoja tehty. Että on ollut just tämmöisiä tilanteita eri projekteissa, että on ajatellut, että hei, mitäs tehdään tämä näin ja näin? Ja sitten jälkikäteen niin kuin tajunnut, että ai niin joo, taas tuli tehtyä tämmönen niinku rölliratkaisu. Että siinä justiinsa, että miten nämä tietyt tehosteetkin kun näyttää hyviltä, niin kai se on siinä, että kun lapsena kun on mieltynyt näihin tehosteisiin, miltä ne näyttää, niin joku alitajuntainen juttu, että nyt mä haluan itse laittaa monesti eri tehosteisiin niin paljon limaa, että se näyttää paremmalta. Niin, että kun on huomannut, millä joku tehoste näyttää, että on pelkkä lateksipinta, mutta kun sitten lisää limaa, niin sä oot, joo, tää näyttää hyvältä. Niin kai se on sitten myöskin, kun lapsena on tykännyt myöskin tämmösiä kattoja ja sitten myöhemmin kärpäne ja muuta tämmöstä näin. Että joo, että lapsena tämmöset niinku lempiolennot, ne oli limaasia ja tollasta. Ja sitten kun katsoo ensimmäinen Turtles-elokuvakin, niin siinäkin nää Turtlesien ihonpinta viemärissä, niin sekin on niinku paljon niinku kosteemman näköistä esimerkiksi verrattuna niinku kakkoseen ja noin poispäin. Se, mistä mä tykkään niinku tosi paljon tämän elokuvan kohdalla, on siinä, että just niinku joka kerta löytää jotain uutta. Ihan niinku tämmöisessä niinku komediakohtauksessakin huomaa, just, että hei, tossa muuten oli ihan hyvä niinku istutus, ja sitten joka myöhemmin niinku lunastettiin niinku tosi hyvin. Tämä on tietenkin itsestäänselvyys asioita, mutta se, että kun nykyään tuntuu, että elokuvien pituus vaan just pitenee, ja sitten siellä ei ole niinku paljon niin kuin istutuksia, mitkä myöhemmin niin kuin lunastettaisiin niin kuin kunnolla, niin kuin tuntuu, että on paljon semmoisia kohtauksia, mitkä voisi niin kuin helposti leikata pois, niin huomaa, niin kuin, että tämmössäkin elokuvassa kuin tämmöinen juttu kuin Harja, niin se on ollut just se, että okei, ei pelkästään niin kuin hauska kohtaus saatu, mutta miten se myöhemmin niin kuin lunastetaan, niin on aivan mahtavaa. Harja. Joka harjaan tarttuu, se harjaan hukkuu. Sabarilla! Minulle tämä on niinku yksi parhaimpia täydellisiä Suomi-elokuvia. Loistavaa! Ja mikä on niinku tosi kivaa, niinku, että on näistä erilaisista ulkomaalaisista elokuvista, niin niiden lisäksi ne on myöskin näitä tiettyjä Suomi-elokuvia, jotka on edelleen niin kuin iso inspiraation lähde. Niin se jotenkin tuntuu niin kuin kivalta, niin kuin, että kun vuosien varressa niin meidän makuasia muuttuu, me muututaan ihmisenä tosi paljon ja tollaista, me ollaan oma aikamme tuotteita, niin ne tietyt asiat, mistä tykättiin lapsena kautta teini-ikäisenä, niin ei pakosti aikuisena tykkää. Niin mä tykkään siitä justiinsa, että vuosien varrella sitten nämä tietyt asiat, mistä tykkäs ennen, niin sitten aikuisiällä niistä tykkää eri tavoin, arvostaa eri tavoin. Että esimerkiksi ensimmäinen Robocop-elokuva. Niin pentunahan se tykkäsi just, että oi hitsi miten siistiä, mitä on mättöä ja kaikkea. Niin nykyään sitten sitä niin kuin tykkää ja arvostaa muun muassa eksistentiaalisesta näkökulmasta. Niin tässäkin on just se, että tää on justiinsa maailmanluonti, nää hahmot, hahmojen väliset suhteet, justiinsa miten uskottavasti nämä kaikki on tehty. Täydelliset näyttelijän valinnat justiinsa näihin rooleihin justiinsa, miten ne tukee toisiaan. Ja sitten justiinsa, että miten loppupeleissä niin kuin ytimekästä tämä tarinan kerrontakin justiinsa on. Että kuinka monessa justiinsa niin kuin koko perhe-elokuvassa niin on helposti tämmöistä niin kuin hupsuttelutäytettä, mikä ei sitten vie kunnolla niin kuin tarinaa eteenpäin, auta justiinsa hahmojen välistä suhdetta kautta maailman luontia. Joo. En kyllästy tähän näin. Minä rakastan tätä elokuvaa niin kuin ihan valtavasti. Ja myöskin muita niin kuin Olli Soinio-elokuvia, että Kuutamosonaatista ykköstä ja kakkosta tuu puhumaan. Sitä jos pamppusakolla selviät, niin johon! Sinä perkele! Sä puhallat! Mitä
Joo, mä koitan tässä helmikuun aikana vielä tehdä tää kuukauden troma-videon, mikä on tosiaan nytten tarkoitus, että tehdään kerran kuukaudessa niinku erilainen maski kautta tehosten video, tämmönen Suomi-leffa, troma-video ja kuukauden tämmönen roskaklassikko, että ne on ainakin tässä, että viimeksi toi kuumaliima maski kokeilu kotopuolessa, niin tuli naamari tehosten maskin sijaan, niin katsoa mitä ensi kerralla tulee, että koitan tehdä semmoisen isomman maski, mitä tuossa niinku tammikuussa tehtiin, niin mut joo, minä lopetan tähän, etten mä pitkitä sössytä liikaa toista sekavasti kaikkien niin palataan seuraavan videon parissa, toivottavasti tykkäsitte. Föffölömö, moi!